Get rid. Nice. Tolppa. Meniks se oli ihan... Hyvä siivi. Oi, get rid. Ha, pisteltiin. Oi, niin. Mitä? Mikä seivi näiks? Mulla vaan jäi paikalle. Valistet no. Okei, sometimes they... Tää pitää olla mahal. Sain rotation. Mitä? Totally not. Bro. Joo. Ja mennä peruuttaa sinne vasemmalle seinälle. Harva se. Not good. Good? What? Mä en osu siihen palloon mitenkään. No, liian. Siinä. Ei sinne. Kyllä. Okei. One save. Mulla on yksi. 7 sekuntia. Ai on vahvata. Oh my god. Oli hauska. Mikä save? Ei ees lähellä. Ei nyt kuitenkaan ihan ground pizzata omaa. Vaikka häviöllä ollaankin, niin... No missä filikit? Se on aggressiivinen. Aggressiivinen.